Ihminen etsii aina turvallista ympäristöä. Perhe halutaan perustaa sinne, missä palvelut on lähellä. Yksi asia kuitenkin merkitsee perheelle eniten. Sen lähelle on turvallinen asettua. Sen lähelle voi tehdä elämänsä suurimman sijoituksen. Ostaa asunnon, talon. Sen läheisyyteen voi luottaa. Siis kyllähän se oli aluksi vähän silleen, että niinku ihan oikeasti. Päässä alkoi heti myllertää ja hirveä huoli tuli, että harmitusta ja epäuskoa siitä, että voiko näin käydä. Et vähän sokkinahan se tuli tietysti. Kyllä. Että... Ei käy. Että täytyy niin kuin jotain miettiä, että mitä pystytään tekemään asian puolesta. Hämeenlinna, Suomen vanhin sisämaakaupunki, sijaitsee Helsingin ja Tampereen välissä. Hämeenlinna on tunnettu keskiaikaista linnasta, sipeliuksesta ja luonnonläheisyydestä. Hämeenlinnassa on paljon perheiden suosimia kaupunginosia, pientalovaltaisia alueita, joissa palvelut ovat lähellä, koulut ovat lähellä. UNICEF on myöntänyt Hämeenlinnalle lapsiystävällinen kunta -tunnustuksen vuodesta 2015 lähtien toistuvasti. Hämeenlinnassa lapset otetaan huomioon. Hämeenlinnassa on perheiden hyvä olla. Jotain on kuitenkin tapahtumassa. Elokuussa 2023 koulut alkoivat synkissä tunnelmissa. Aloitusta edeltävänä päivänä julkaistiin tieto suunnitelmista lakkauttaa 4 alakoulua: Ortela, Luolaja, Niemala sekä Alvettula. Seuraamme tarkemmin Miemalan koulun tilannetta. Siis mä kuulin meidän semmoisesta äitien WhatsApp-ryhmästä, tai sinne tuli niinku ensimmäiset linkit ja sitten sen jälkeen asiaa puitiin siellä aika paljon ja toki sitten alkoi tulemaan kaikkia lehtijuttuja ja muita, mistä kävi ilmi, niinku, että Miemalan koulu on yksi niistä, jota ajatellaan lakkauttaa. Et koulun niin kuin lakkauttamiselle ei tunnu olevan mitään sellaista tässä kohtaa ainakaan mitään järkiperustetta. Et sitä on niin monta vuotta tai monta kertaa yritetty lopettaa, että tavallaan nyt me ollaan taas tässä pisteessä, niin se tuntuu aika ikävältä. No sehän on totta, että Miemala on ollut 2010-luvulla aiemminkin selvityksen alasena ja uskon, että ei tämä kenellekään täysin yllätyksenä tullut, mutta eihän tämä ikinä ole mukava asia. Se, että Miemalan koulu on jälleen kerran lakkautusuhan alla tämän ajan puitteissa, mitä mä oon Miemalassa ollut jo 3. kerran, niin se kuormittaa, koska se tuo tämmöistä turvattomuuden tunnetta, epävakautta siihen työhön, kun ei tiedä, miten tälle yksikölle taas käy. Miksi kouluja pitäisi lakkauttaa? Kyse on Hämeenlinnan kaupungin palveluverkkoselvityksestä. Selvityksen tavoitteena on arvioida varhaiskasvatus, opetus, nuoriso- ja kirjastopalveluita alueellisesti suhteessa väestörakenteen muutokseen ja kaupungin talouden tasapainotukseen. Tilastojen mukaan lasten määrä vähenee Suomessa tulevina vuosina. Tilastoista on saatu ennustettua myös tiedot kaupunginosien mukaan.
Esityksenä on, että oppilasmäärän vähenemisen vuoksi Miemalan koulusta luovutaan vuonna 2026 ja Miemalan koulun oppilaat sijoittuisivat ensisijaisesti Seminaarin koululle noin 6 kilometrin päähän Miemalan koulusta. Pienimmät oppilaat siirtyisivät koulukuljetuksen piiriin. Esityksestä järjestettiin Miemalan koululla yleisötilaisuus elokuun 16. päivä. Mun mielestä se oli hirveän nopeasti väsätyn oloinen. Eli ei oltu monia asioita mietitty. Ainoa asia, mitä oli mietitty, että jospa tästä nyt vähän säästäisi sitten. No tuli vähän semmoinen olo, että se on ehkä vähän silleen pikaisesti kyhätty koko selvityshomma ja kaikki niinku tiedot siitä, mitä heillä oli, niin tuntui jotenkin puutteellisilta ja siellä tilaisuudessakin, kun saatiin esittää kysymyksiä ja moni esitti niitä, niin sitten ei todellakaan tullut läheskään kaikkiin vastauksia tai sitten vastattiin pikkasen asian vierestä. Se ehto, mikä piti täyttyä, oli, että koulumatka pysyy kävely- ja pyöräily matkan päässä, mutta tämähän ei missään tapauksessa ole näin. Semmoinen olo, että sitä koulua niin kuin tavallaan pakolla yritetään ajaa alas. Että ne faktat, mitä siellä esitettiin, varmasti jo selvityksiä on tehty, mutta ne faktat oli kuitenkin, ainakin itselle tuli semmoinen olo, että osa on niin kuin olettamuksia, että niin kuin ne numerot, mitä siellä näytettiin, niin ne perustu siihen olettamukseen, että jos mitään ei tehdä nytte, että 5 vuoden päästä siellä on sit se 70 oppilasta, mutta mä en usko siihen ollenkaan, koska tämä alue vetää niin paljon ihmisiä ja lapsiperheitä puoleensa, että mä en usko, että semmoinen tilanne tulee edes toteutumaan. Miemalan koulun oppilaat koostuvat pääasiassa 2 kaupunginosan lapsista, Hämeenlinnan eteläosasta, Niemalasta ja Hattelmalasta. Nämä kaupunginosat ovat ennen olleet kyliä ja historia on todella pitkä. Alueelta on löytynyt useita kuppikiviä, muinaislinnoja sekä muita merkkejä muinaisasutuksesta. Miemalan kylä mainitaan historiankirjoissa ensimmäisen kerran vuonna 1383. Paikalliset puhuvat alueesta edelleen kylinä. Näissä kylissä on oma kyläyhteisö, kyläjuhla ja tietenkin se oma kyläkoulu. Vaikka alueen pohjoisin reuna on vain 3 kilometriä Hämeenlinnan torilta, on alue silti erillään Hämeenlinnan kantakaupungista valtatie 10 eteläpuolella. Mun mielestä Miemala on aina ollut turvallinen ja hyvä paikka elää. Ihan pikkulapsesta asti mä oon sen ymmärtänyt, että täällä on mukava ilmapiiri ja pidetään kyläyhteisössä huolta toisistamme. Tässä on kaikki niin kuin turvalliset yhteydet kouluun ja rauhallinen asuinalue, lapsiystävällinen alue, koulut lähellä. Se oli se syy, miksi tänne päädyttiin. Ollaan muutettu tänne alle vuosi sitten ja isoin asia oli se, että on rauhallinen pieni yhteisö ja saisi niinku pienen koulun, mihin oma ADHD-poika sit pystyisi niinku jatkossa niinku hoitaa omat asiansa itse, eli ei ole sitä ison koulun myllerrystä siellä. Tämä on tuntunut aivan loistavalta lottovoitolta lasten kanssa asua ja elää. Ja turvalliselta alueelta. Helmi keskellä kaupunkia, vaikkei ihan keskustassa olla, että pieni maalaiskylämäinen asutuskeskittymä, kyläyhteisö ja kuitenkin ollaan ikään kuin kaupunkilaisia täällä. Ja tämän alueen ihmiset välittää siitä, että alueella on koulu, välittää näistä lapsista. Et meillä on tässä semmoinen tiivis yhteisö, joka tekee yhdessä parhaansa jälkikasvunsa eteen. Koulun merkitys alueelle on mittaamaton. Se antaa opiskelijoille paikan opiskella, harrastaa, nähdä vapaa-ajalla sekä toimii koko yhteisön kokoontumispaikkana. Ja se on vaan alueen sydän. Aina kun tuosta ulos vilkaisee ikkunasta ja näkee koulun, niin siitä tulee semmoinen olo, että siinä on se kylän sydän. Miemalan koulun tarina alkaa vuodesta 1902, jolloin koulu perustettiin Miemalantien ja Perttulantien risteykseen. Oppilaita oli silloin 33.
Miemalan nykyisen koulun vihkiäisjuhlaa vietettiin 21.3.1954. Oppilaita koulussa oli tuolloin 150. Koulussa oppilasmäärä väheni 1970-luvulla ja vuonna 1979 ensimmäiselle luokalle tuli vain 6 oppilasta ja seuraavana vuonna 4. Pienimmillään koulussa oli 39 oppilasta, jotka opiskelivat 6 luokalla. Oppilasmäärä alkoi lisääntyä 80- ja 90-luvulla, kun Miemalaan syntyi uudisasutusta kaupungin kaavoitustoiminnan seurauksena. Miemalan koulu on paljon muutakin kuin vain koulu. Kylälle se on alusta asti ollut kyläyhteisön kokoontumispaikka, jossa järjestetään tapahtumia. Sinne mennään talvella luistelemaan ja laskemaan mäkeä. Siellä kirjasto-auto pysähtyy. Ennen kaikkea se on koulu kylän lapsille. Lähdettiin tästä koulusta 4 vuotta sitten ja erityisesti opettajia on kyllä jäänyt ikävä ja tietenkin omaa luokkaa myös. Meillä oli tosi hyvä luokkahenki ja Riku opetti meitä 3. eteenpäin. Mä tulin vasta 3. tänne, niin mulla ei muita opettajia ollutkaan. Sillain erityisesti kuviksesta mä tykkäsin kanssa tosi paljon. Sitä opetti Anu ja siltä opin paljon. Parasta on se, että niin se ihmisten kyky täällä toimia erilaisten ihmisten kanssa. Ja mä tarkoitan sille niin sitä, että erilaiset lapset keskenään, eri-ikäiset lapset, erilaiset aikuiset keskenään ja lasten kanssa. Että kai sitä voisi sanoa yhteisöllisyydeksikin, mutta mä ajattelin, että se on nimenomaan sitä kykyä, tahtoa ja halua toimia yhdessä. Ja osittain sen kyllä vaikuttaa koulun koko, vaikka siitä varmasti puhutaan myöhemmin, mutta johtuu siitäkin, että eihän meillä ole puhun vieläkin, meillä ei täällä ole rinnakkaisluokkia, niin sitten luonnostaan tulee niitä ryhmiä muulla tavalla. Ne täytyy tehdä jollain muulla tavalla, opettajien välisellä yhteistyöllä, luokkien välisellä yhteistyöllä. Ja siitä rakentuu sitten se semmoinen turvallisuus siitä, että kaikki tuntee toinen toisensa. Ja tämä tarkoittaa sitä, että myös lapset tuntee kaikki opettajat ja aikuiset, ihan samalla lailla kuin aikuiset tuntee kaikki lapset. No parasta Miemalan koulussa oli ehkä se, kun kaikki tunsi kaikki, tai ainakin tiesi nimeltä, niin sit se oli paljon kivempaa, kun oli aina vähän joku tuttu ainakin, jonka kanssa olla. Joo. Sitten just kun oli niin vähän ihmisiä, niin siinä oikeasti opettajiinkin oppilaat tutustui kunnolla ja opettajat muisti nimet ja sillä lailla osasi kysellä kuulumisia ja tiesi vähän oppilaiden harrastuksista ja kaikesta, mikä kiinnostaa. Että yläkoulussa ei ne opettajat tiennyt välttämättä mitään oppilaista muuta kuin sen, mitä koulussa on. Kakkosten nimiä mä en välttämättä tunnen niin hyvin, mutta muuten mä tunnen, kun meillä on niin pieni koulu. Mä tunnen suurimman osan meidän koululaisten, ehkä jotkut 1. tai sitten vaikka 2. niin en mä tiedä niin kaikkia nimiä, mutta varsinkin ylemmiltä luokilta mä tiedän kaikkien nimet. Me tunnetaan ihan jokainen aikuinen, jokainen lapsi nimeltä ja opetetaan useampaa luokkaa. Esimerkiksi minulla on paljon kuvataide- ja käsityötunteja, niin me viestitään keskenämme opettajahuoneessa, että hei, että tällä lapsella on tällainen juttu, että voitko huomioida tämän sun tunneilla. Niin ne tarpeet on helpot ottaa huomioon, koska meillä on se tieto. Kukaan ei ole kasvoton, vaan joltain luokalta oleva lapsi, joka käyttäytyy erikoisella tavalla tai jonka oppimisessa on haasteita, vaan me tiedetään, mikä se haaste on ja me pystytään omassa työssämme siihen vastaamaan. Tämä pieni koko tuo hirveästi etuja. Me tunnetaan kaikki etunimeltä täällä luokkatasosta riippumatta. Eli kun lapsia on tällä hetkellä se 113, niin ihmiset tuntee toisensa. Esimerkiksi viestintä on paljon yksinkertaisempaa ja sen myötä tavoittaa nopeammin, eli on tehokkaampaa. Jokin asia, joka
hoitui seminaarilla mietittyjen viestintärakenteiden kautta, niin täällä se asia hoituu sillä, että esimerkiksi mä kävelen alas opettajahuoneeseen ja sanon asian ja siitä se ikään kuin itsestään leviää. Ihan on tosi kiva, kun täällä on niin kuin metsää löytyy ja sitten on toi hiekkakenttä ja sitten on keinuja ja sitten yläpiha tässä vielä. Niin sillä lailla harvassa koulussa varmasti on tämmöinen niin kuin metsäalue, missä saa myös välkillä olla. Luonto on Miemalan koulussa aina lähellä. Välillä ollaan tuossa katsottu kauriita ikkunan läpi. Yhtenä aamuna nukkui pöllö tuossa kuusen oksalla. Ja liikuntatunneilla on väistelty rovakoppeloa, joka päätti siirtyä metsän reunasta omenapuille kesken liikuntatunnin. Tunti pantiin seis ja rovakoppelo käveli rauhassa siitä liikuntakentän yli. Mutta me hyödynnetään totta kai liikuntatuntien toteuttaminen äärettömän helppoa. Ympäristöopin tunneilla päästään heti metsään, ei tarvitse lähteä erikseen retkipäivälle. Se voidaan oppitunnin myötä siirtyä metsään. Matematiikkaa, toiminnallista matematiikkaa, kuvataideopetuksessa. Meillä on tämä piha ja läheinen metsä käytössä ja me kyllä hyödynnetään sitä. Silloin kun jää on jäädytetty, niin me mennään luisteleen siihen. Me ollaan liikuntatunteja, vaikka lipuryöstöä tuossa lähimetsässä. Eli me hyödynnetään siitä ihan meidän niin kuin arkityössä. Sen enempää ehkä sitä ajattelematta, että no niin, nyt lähdemme luontoon ja nyt kävelemme tänne ja tässä on luonto. Että se on osa tätä meidän ympäristöä. Koulun semmoinen tunnuspiirre ja elementti, että meillä on jokaisen oppitunnin jälkeen välitunti ja kaikki menevät ulos ja ympäristöä hyödynnetään. Siellä pelataan jalkapalloa, rakennetaan majoja, lasketaan mäkeä, kiipeillään, poimitaan kukkia, kerätään omenoita. Että semmoista epävirallista luonnon hyödyntämistä tulee jokaisen oppilaan kohdalle päivittäin. Semmoinen mäki tuolla, missä aina talvella saa laskea pulkkaa. Se oli ihan kiva. Siellä oli kunnon jonot aina ja kaikki toi tänne omat pulkat ja kelkat ja kaikki mukana ja sit sieltä sai laskea. Niin, se toi kyllä kivaa vaihtelua silleen talvivälkkiin. Joo, täällä on näköjään näitä majoja taas tehty, mitä mekin tehtiin. Joo. Joka välkällä maja, rakennukset. Täältä löytyy Pulkkamäki. Nyt ei kyllä ihan pääse laskemaan, mutta kohta. Talvella oli sen verran hyvä, että käytiin viimekin vuonna laskemassa vielä. Oli pakko vähän käydä. Tuolta ylhäältä lähtien ja sitten alas. Ja tuolla on tommonen, minkähän lajista en osaa sanoa, mutta tollanen iso puu, mikä on tuolla ollut aina ja sitä välillä siitä on jotkut repinyt vähän oksia irti ja kaikkea, mutta siellä se on ja siellä kyllä me välkillä leikittiin, siellä yhdessä vaiheessa me leikittiin ihan sikana siellä, varmaan joka välkkä oltiin siellä. Ja sit silleen, joskus niinku pienemmillä luokilla, just joskus ykkösellä ja kakkosella, just silleen leikittiin jotain oravaperhettä. Mä muistan se oravalle. Joo. Ja sitten silleen, no myöhemmällä iällä sitten ihan vaan, hyteltiin kaikkea ja silleen, että se on kiva paikka. Ehkä semmonen yksi hauska muisto liittyy tuohon puuhun, joka on tuossa takana. Meille tuli sellainen perhe pääkaupunkiseudulta, jonka lapsia tuli tähän kouluun muistaakseni silloin 2. Ja sitten ne oli ollut täällä ihan muutaman päivän. Sitten se äiti soittaa mulle ja sanoi, että heidän tyttö sanoo, että teillä on koulussa puu, johon saa kiivetä. Oliko häntä 2 kysyä? Teillä on puu. Ja hän ei nyt kyllä usko tätä juttua. Sitten mä sille äidille niin sanoin, että no, kyllä meillä on. Että saa kiivetä ja ihan niin kuin kannustetaankin siihen puuhun kiipeämään. Ja sitten myöhemmin, mä en muista kuinka monta lasta sillä perheellä oli, mutta sitten myöhemmin se äiti kertoi mulle, että sitten hän aina kertoi, että meidän lapset käy sellaista koulua, jossa saa kiivetä puihin. Ja ehkä siinä on tämmöistä symboliikkaakin. Mä olen saattanut jossain yhteydessä aikaisemminkin niin kuin käyttää puuta ja sanoa, että mikä on niin kuin rakkain näky täältä koulusta. Niin se on ehkä just se, kun tulee aamulla kouluun ja sitten osa oppilaista tai joku oppilas jo makaa tuossa puun rungolla. Niin se symboliikka siitä, että
niin kuin koulun pitäisi olla kuin puu. Että se kannustaa sen verran semmoiseen rohkeuteen, jopa uhkarohkeuteen, että kiipeäpä nyt, yritä itse, tee jotakin, että pääset sinne puuhun. Ja sitten toisaalta, että se on niin turvallinen, että siellä voi niin kuin hyvin mielin lekotella. Jopa niin hyvin mieli, että vanhemmatkin sitten kotoa soittelee, että no hei, kyllä mä nyt ymmärrän, että teillä on kiipeilypuita. Että jotenkin kannustaa ylemmäs ja ylemmäs yrittämään, mutta sitten tarjoaa sen suojan ja turvan. Kyllä mä uskon, että jos tuo koulutus poistuu, niin koko Miemalan kylä ehkä pikkuhiljaa kuolee sen mukana. Että onhan se niin kuin semmoinen koko kylän sydän tässä kaiken keskellä.